Vanha taru kertoo hopeapojasta, joka etsii kirkon karanneita aarteita. Juuri kun tapahtumasta on kulunut 100 vuotta, ilmestyy outo poika kuvioihin. Tämä on Vanoma-mysteerit. Tervetuloa mukaan! Aladdinin vanhempien ravintolasta varastetaan ruokaa. Samaan aikaan vesitornin lähettyvillä näkyy poika, jota Aladdin ei kuitenkaan onnistu tavoittamaan. Huhu kertoo, että kauan sitten varastettuja kirkkohopeita etsii yhä poika, joka kuoli 100 vuotta sitten. Me muutimme 10 vuotta sitten tänne Ruotsiin Turkista. Me perustimme ravintolan ja meillä meni oikein hyvin, mutta nyt on tapahtunut ihmeellisiä asioita. Meidän ravintolassamme käy varkaita ja ruokaa varastetaan. Nyt on mietitty, että jos muutettaisiin takaisin Turkkiin. Mutta meidän ainoa lapsemme, Aladdin poika, hän ei kyllä haluaisi muuttaa Turkkiin, kun on saanut täällä jo hyviä ystäviä. Nyt ei kyllä oikein tiedetä, mitä pitäisi tehdä. Kuka varastaa ruokaa? Löytyykö kauan sitten kadonneet kirkkohopeat? Onko Aladdinin tapama poika hopeapoika? Tämä oli Vanoma-mysteerit. Kiitos seurasta.